about to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Koulussa tänään kirjasta auto. Mä ostin 6 kirjaa. Eikä mä ajattelen, mä en ajattele yhtäkään tai sit ehkä yhden. Mä ajattelin tätä. Mikä se on? Näytä. Se on tällainen kadonnut kaupunki. Näin. Tänne. Tämä laite. Tän, että mun äiti lukee mulle iltasaduksi. Tytöt, meidän reimaudet syysvaatteet on saapunut. Täällä on kokonainen laatikollinen ihania uusia vaatteita. Ruvetaan käymään niitä läpi. Saatte muuten äidin puheenvuoron alekoodilla koko viikon -20% kaikista Reiman tuotteista. Tuolla videon tiedoista löytyy linkki tuotteisiin ja äidin 20 on alekoodin nimi. Täällä on ainakin... Mun takki. Se on Ronialle se ihana softshell-takki. Tää on sun softshelli. Ei, mä ensiksi kaivan mun oman sadetakin. Ihana, näytä mitä siellä on. Se on muu sadetaki. Se on muumisadetta. Näytäpä Susi. Se on, Hei äiti! se on semmonen sadehaalari, semmonen ihan superhyvä, missä on tämmönen fliissivuori. Avaappa tosta se. Se on semmonen, että sulle ei kastu mikään paikka, kun sä sen laitat päälle. Se on täällä Lapissa ihan mahtava. Mä haluan jo, että sattaa. Mitä? Mä haluan jo, että sattaa kaatamalla. Niin mä voin laittaa tän päälle. Ihana. Ostaa meille autoa. Mennään Kangasta! No katsotaan, toivottavasti me ehditään kangaskauppaankin. Mä en tiedä yhtään moneen kaupat on Rovaniemellä auki. Mutta autokaupat on vaan 5, eli meillä on aika kova kiire, kello on jo 3. Lucia! Lucia, amo! Laittakaa lenkkarit jalkaan ja... Me tosiaan mennään ostaa nyt autoa vähän, kun me mentäis ostaa maitoa. Meillä on tunti aikaa. No. Ollaan nyt matkalla autokaupoille ja tosiaan täällä on ihan hirveä sade ja sit samaan aikaan poukkoilee poroja tosta tien yli, niin on sillai vähän vaaran tunnetta ilmassa. Se on muuten ollut kiinnostavaa, että meitä on neuvottu, mä en tiedä kuuletteko te mitään, koska tää on tää meidän auton helikopterisurina ja sit vielä tää jättimäinen sateen ropina. Mutta niin meitä on neuvottu, että autossa pitäisi aina olla mukana puukko. Että jos joutuu porokolariin, niin pitää lopettaa se poro, se kituva poro sillä puukolla, katkaisemalla sen kaula. Ja mä oon ihan sellainen, että apua, siis, tai pitäisi olla myös täällä autossa sellainen turvaliivi, oranssi sellainen, koska se on kuulemma ainut, joka näkyy kunnolla Lapin kaikissa säissä. Niin, että jos joutuu kolareihin, niin sitten on kunnon tarpeet messissä. Ja aina pitää olla kuulemma lämmin takki, koska jos talvella auto pysähtyy ja menee rikki, niin sitten tulee aika nopeasti kylmä. Että tällaisia pieniä eroja täällä matkustamisessa verrattuna Helsingin keskustaan. Ja nyt on ollut tosi hauskaa, koska te olette laittaneet ihan hirveästi meille vinkkejä, mitä pitää ottaa auton ostamisessa huomioon. On tullut vinkkiä, että kannattaako olla diiseli vai ei, lähteekö diesel käyntiin kovilla pakkasilla ja pitääkö olla lohkolämmitin tai mikä se oli, Websteri? Webasto. Ja mä en siis ymmärrä näistä juuri mitään. Ja sitten mikä merkki kannattaa olla. Ja se täytyy kyllä sanoa, että Toyota on ollut se, mitä täällä on niin kuin eniten kannatettu. Että kaikki sanoo, että Toyota on varma.
kaikista varmin tää Lapin maisemissa. Meidän olisi pitänyt saada Toyota meidän sponsoriksi tähän sarjaan, koska niin paljon nyt on Toyotaa kehuttu. Mutta me ollaan nyt siis matkalla Rovaniemelle ostamaan sitä autoa ja tosiaan ei olla ihan hirveästi keretty perehtyä. Me oltiin katsottu yksi Volvo valmiiksi ja se tosiaan oli mennyt jo tässä tämän päivän aikana. Sekin oli hauskaa, että sen Volvon myyjä, kerroin siitä somessa, niin otti muun yhteyttä ja kertoi, että se Volvo on jo mennyt. Samaan aikaan ollut hauska just lukea noita teidän kommentteja teidän autoista ja siitä, että mikä on toimiva juttu ja mikä ei. Kiitos kaikista niistä. Ja sitten muistutettiin, että jakopäähihna pitää katsoa, että onko se ketju vai hihna, eli pitääkö se vaihtaa ja milloin se pitää vaihtaa. Polosta piti katsoa hiukkassuodattimen vaihto, että silloin kuulemma V50 paljon ollut hiukkassuodattimien kanssa ongelmia ja mä oon oppinut vaikka mitä tästä tämän päivän aikana autoista. Ja sekin on tullut, että täällä kun menee autokaupoille, niin aina pitää tinkiä. Eli ei saa koskaan maksaa sitä hintaa, mitä autokaupalla pyydetään. En olisi uskonut eksyväni Rovaniemellä, mutta heti kun pitää luottaa GPS, se on muuten tässä jossain nyt tuossa vasemmalla. Tässä on rintajouppi. Niin sit heti me eksyttiin. Siis me mentiin niin isosti harhaan täällä, niin kuin teollisuusalue. Tuolla se näkyy vettä. Eikö vyrt? Apua. Tuolla vetteri. Joo. Eli nyt meille yksi meidän tuttu tuolta Sodankylästä suositteli hänen ystävänsä automyyjäänsä täällä Vetterillä ja tultiin nyt sitten tänne. Katsotaan mitä tästä tulee. Hei. Moi! No niin, mä olen se Miika. Inari. Moi. Täällä tuoksuu oikein tämmönen auto. Uusi auto. Eli tämä mikä tässä olisi niinku hyvä. Joo. Käydään kohta katsomaan, minä näytän sen hinnan, mikä se olisi. Se on tosi edullinen se hinta. Sitä vähän verrataan, voi näyttää mitä niin muuallakin on. Joo, me katsotaan. Eli täällä on nyt löytynyt tämmönen Ford Focus. Se on aika vanha malli, 2007, mutta sillä on ajettu vain 100 000 kilsaa, eli ei todellakaan paljon. Ja mikä meitä kiinnostaa tosi paljon on nyt sitten auton kulutus, koska tää tulee papalle työautoksi, eli papa ajaa sillä joka päivä noin 100 kilometriä. Ja sitten meillä on toinen vanha Honda CR-V, meidän romu helikopteriauto, niin se kuluttaa ihan sairaasti. Niin tarkoitus olisi, että vähän niin kuin pienemmillä kuluilla pääsisi, eikö vaan? Niin. Ja toi näyttää tosi siistiltä, toi auto ei ole kyllä ihan sellainen auto, mitä mä ajattelin, että mä haluaisin, koska me ottaisiin farmari, että sinne mahtuisi kaikki meidän kamat ja koirat ja lumilaudat ja kaikki harrastusvälineet, että toi ei ole yhtään imakoltaan sellainen auto, mitä mä haluaisin, mutta se näytti tosi siistiltä. Nyt me mennään koeajaa tää Fordi ja me käydään äkkiä ajamassa tota autoa tässä vähän, niin otatteko sitä? Ostaanko me sen nyt? No ei me nyt, katsotaan miltä se näyttää. Jos mä ostaan, niin mä tuun kyytiin. Joo, sitten. Joo, no niin. Eli nyt mennään ajaa tää Fordi. Tässä tää on nyt semmonen auto, että jos me ostetaan tää, niin tää on enemmän semmonen... Aja sä vaan eka kulta. Enemmän semmonen, niin kuin, että me ostetaan tää vuodeksi ja siitä vuoden päästä katsotaan uusiksi. Onko tää nyt sit semmonen sisälämmitin? Joo, tai? silloin sisälämmitin. Niin Kyllä. Eli tässä löytyy moottorilämmitin, sitten on sisällä lämmitin. Niitä on myös semmoisia vähän hennompiakin versioita, että voidaan vaihtaa semmoisen vähän pienempään. Joo, toimiiks radio? Se radio oli tärkeä. Eikä kuulu helikopteri ääntä. Nyt on varovainen, että me ei tyritä tätä autoa, kun tässä on tämmönen jättimäinen tietyö tässä edessä. Onpas ihmeellistä olla autossa, jos ei kuulu ihan hirveät hurinaa. Mutta toi on hyvä ajaa tuolta, koska toi on moottoritie. Tai tommonen niinku tie, missä vähän lujaa. Tällä autolla on ajettu vain 100 000 kilometriä. Se on tosi vähän, jos ottaa huomioon, että on niinku 12 vuotta vanha auto. Ja toi luvasi meille hyvät alennukset. Sähän täällä tulet eniten käymään töissä, niin silloin on tärkeää, että miltä susta tuntuu, että miltä se tuntuu se auto. Tuolla on tommonen, ei tää nyt mikään moderneimmasta päästä ole, mutta Rode ja Luse huutaa, että ne haluaa tän uuden auton, no ei ihme. Nyt me mennään ajaa vielä toi meidän tommonen uusi Ford Focus, onko tääkin ollut Ford Focus? Kyllä. Joo. Ja tää on nyt 2016 malli ja tää on aika paljon uudempi. Toi oli kyllä tosi hyvä ajaa, et ei siinä mitään. No tulkaa kaikki kyytiin sitten. Mut sit ei saa sotkea. Ei saa laittaa jalkoja penkille, vaan pitää istua nätisti. Joha? Mä haluan sen toisen. No. Toinen on ollut vähän kivempi. Se toinenkin oli tosi kiva. Mä haluan sen toisen. Turvavyöt kiinni. Toiselta puolen tulee siitä. Turvavyöt kiinni. Mä haluan sen toisen.
No ihan sama mikä auto, niin meidän pitää pitää se siistinä, joha. Ja eikö mä halua tän, koska tässä on, me voidaan avata nää milloin me halutaan. No, tää on aika tilava. Tässä on tosi hyvä tila. Joo, tässä on kyllä. Ja oliks tässä nyt sillä lailla, että niin, että näihin pystyy laittaa sen peräkoukun ja ne kattotelineet, jos haluaa. Niin. Joo. Ja täällä on ajettu joku 96 000, että... No, mitkä fiilikset? Siinä Turun First. Nyt mennään vähän matkaa kyllä vähän sellainen ilman turvaistoa. Huomaa heti, mutta no. No miltä tuntuu ajaa tätä, onko se jotain eroa? On ero. Kuitenkin tää huomataan paljon mukavampi ajaa. Tätä on melkein kuin uusi auto. Tulee eniten tästä, jos me ostetaan niinku tämmönen oikeasti uusi auto, niin halutaanko me ostaa Ford Focus? Onko se auto, minkä me halutaan oikeasti? Et 15 tonnilla saa aika paljon muitakin autoja kuin tän. Saatais Toyotakin varmasti 15 tonnilla. Nyt syntyi kaupat ja te näette kohta minkälainen auto me ostettiin. Kiitos tosi paljon sulle. Luottamuksesta. Mä voin sanoa, että sen verran heti voin sanoa, että ainakin hurisee vähemmän kuin meidän nykyinen auto. Ei ole. Prismas äiti kangasta. Mä en usko, että Prista, en mä tiedä. Voi Prista. Se rato. Älä nyt rupea kattoo kaikkia muita autoja. Me ollaan nyt ostettu auto ja me päätettiin tosiaan, että me ostetaan nyt vuodeksi meille auto. Eli me ostettiin auto, joka oli hyvä hintalaatu suhteeltaan. Ja silloin ajettu vähän ja se kuluttaa suht vähän. Ja se on kuulemma kestävä Ford Focus. Ja mikä fiilis? No hyvä fiilis. Ainakin mulla on sellainen olo, että me tehtiin hyvä Kauppa. kauppa. Ja siis Hyvä mun täytyy kauppa. sanoa, että toi myyjä oli ihan mieletön. Se oli todella asiantunteva ja todella, niinku, no tietenkin senkin takia, että se tuli nyt meidän tutun kautta tää myyjä suositus, niin tuli semmoinen olo, että hän ei ainakaan yrittänyt millään tavalla vedättää meitä linssiin, joka sitten taas meidän edellisestä autokaupasta jäi tosi paha maku silloin 10 vuotta sitten, mutta tästä ei jää... Ai vitsi, mä sain! Hei! Mitäs mieltä olette meidän uudesta autosta? Ihan sairaan hyvä, huono auto. Ja Mun mielestä se heijasti luottamusta. Luottamusta. Eihän me nyt olla vielä ajettu selvyytään meidän saatuvesta autoa, mutta joka tapauksessa nyt auto on hommattu ja sitten vuoden päästä me päätettiin, että sitten kun me päätetään, että jäädäänkö me tänne Lappiin vai ei, niin sitten sen jälkeen me mennään kummankin meidän auton kanssa, laitetaan ne vaihtoon. Tuolla oli meidän auto, josta tuli kovempi ääni kuin meidän autosta. Niin silloin on varmaan pakoputki kyllä tippunut tuolla autolla. No anyways, sitten jos me jäädään vuoden päästä vielä Lappiin, niin sitten sen jälkeen me myydään kummatkin autot ja ostetaan joku hybridi, ihan super vähän kuluttava ja maailmaa vähän kuluttava auto. Siis mä haettiin äsken posti ja siis tää on niin uskomatonta. Täältä postissa oli tullut mulle kirje mun vanhalta puistotädiltä, että mä en nähnyt 30 vuoteen. Siis tää on jotenkin niin koskettava tää kirje, vaikka tässä ei ole mitään niinku sillä erityistä, mutta jotenkin ihan uskomatonta, että mun puistotäti on halunnut kirjoittaa tämmösen kirjeen. Kuunnelkaa. Rakas Inari, muutama muistelu vuosien takaa. Olit aivan mahtava narun hyppiä. Tullinpuomin leikkipuistossa. Tulit koulusta räkänenästä valuen isot kumisappaat jalassa rankkasateessa ja pyysit minua veivaamaan narua. 10 raitiovaunuun tulit eräänä kevätpäivänä ystäviesi kanssa. Istuin melko takana ja kun näit minut sieltä edestä, niin kuuluvalla äänellä huusit Eija! Ja täydessä raitiovaunussa tulit luokseni. Äitisi tiesi, että sinulla on paikka sydämessäni ja ehkä siksi otti minun yhteyttä. Eli silloin kun mulla on ollut vaikeat teininä. Minä valoinen uskoa, että hyvin sinä tulet pärjäämään. Ei huolta. Ja niin on käynytkin.
Aivan sattumaisin avasin radion tässä eräänä päivänä, kun sinua haastateltiin. Ja nyt edessäni on Helsingin Sanomat, jossa on kuvasi. Antoisaa ja tapahtumarikasta Lapin-vuotta sinulle, Inari ja perheellesi. Alouksin Eija Tullinpuomin puistosta. Eikä tässä kirjaskään lue kuin vaan mun nimi ja Sodankylä. On tullut perille. Tämmöiset hetket jotenkin niin merkityksellisiä, pieniä, mutta merkityksellisiä, että joku ihminen vuosien takaa haluaa lähettää tämmöisiä kirjaa ja niinku ilahduttaa tämmöisillä pienillä muistoilla. Kiitos Eija, puistotäti. Tää merkitsi tosi paljon. Kortissa on revontulia. Oho. Meidän lapset ei ole muuten innostuneet naruhyppiöitä.